semmonen uskomaton tavallaan voima lähtee sun näpeistä ja kehosta ja koet olevasi yhtä yleisön kanssa ja hetken aikaa siinä on niinku aivan uskomaton, ihana, kaunis, puolentoista tunnin pituinen hetki ja se tuntui niin hyvältä. Itse muista, mutta siis äiti on sanonut, että mä järsin näkkäristä itselleni niin kuin kitaran ja aloin soittaa sitä. Ja sit vanhemmat katsoi vähän sille, että ehkä toi kaveri pitää viedä tota kitaran tuolle. ...90-luvun taitteessa, niin televisio oli täynnä kitarasankareita ja rockibändejä. Ja se kitarasankari veti siellä semmoisena supersankarina vuoren päällä, tukka hulmuten, sooloa. Niin sieltäkin ehkä siinä oli sitten jotain, mikä vetosi siihen pienen pojan. Mikä vetosi pieneen poikaan. Jee, hei tota mä haluun tehdä. Oikeastaan aloitin klassisella kitaralla, mutta mä halusin soittaa rockia. Ja pikkuhiljaa siihen rinnalle tuli sähkökitara. Ja kans vähän opettelin soittamaan bassoakin siinä sivussa. Ja sitten eräänä päivänä mä ajattelin, että teräskielinen akustinen kitara on ihan semmoinen roskasoitin, semmoinen nuotiokitarasoitin. Mä en pitänyt sitä mitenkään erityisessä arvossa. Kunnespa sitten eräällä kitaratunnilla kuulin tämmöstä kitaristia kuin Michael Hedges ja se vei aivan totaalisesti mut mennessään. Hedges käytti tämmösiä niin kuin erilaisia virityksiä ja löi sitä kitaraa ja sen koppaa ja ensisävelistä kun mä sen kuulin, niin mä menin aivan mykäksi siitä touhusta. Mä menin kotiin sen kitaratunnin jälkeen. Mä en pystynyt puhumaan mitään ja mä istuin sängyn laidalle. Mä otin mun isoisän vanhan teräskielisen akustisen kitaran vaatekaapin perältä. Laitoin sen erilaisiin virityksiin niinku Hedges ja aloin imitoimaan sitä. Mä soitin. Mä en vastannut puhelimeen, en soittanut kavereille. Mä en pystynyt lähteä kouluun. Mä missasin mun lukion kokeita ja mä jatkoin vaan soittamista. Mä olin siinä 2 päivää ja sitten mä kävin ulkona, koska jääkaapista loppui ruoka. Mä kävin kaupassa, mä tulin takaisin meidän jatkoon soittamista. Ja silleen se lähti mulla toi teräskielisen akustisen kitaran soittaminen. Kävi niin, että 2003 mä imeydyin tähän teräskielisen akkarin maailmaan ja mä
mä en vielä osannut tehdä kaikkia noita liikkeitä, mutta koska mulla oli se pohja sieltä klassisesta kitarasta, niin mä ymmärsin, että mä pystyn, mulla oli tämmönen ajatus, että hei, että mä voin alkaa tekemään tällaisia liikkeitä, mä en voi tehdä niitä kovin nopeasti, mutta jos mä hiljaa harjoittelen, niin tää pitäisi alkaa toimia parissa kuukaudessa, ja se alkoi toimia. Yhtenä numerona mä tein tämmösen mashupin, jossa oli muutamia eri biisejä. Siellä oli Bee Geesin Staying Alive, jotain Princea, Lionel Richien tai Commodores Fate No More, Easy ja kaikkea tämmöstä. Ja yhtenä niinku pienenä blokkina kaiken sen keskellä oli Patka Wake Me Up Before You Go Golta. Mä oon esittänyt sitä erilaisissa eri tavoilla. Club for Fightin kanssa on ollut. Ja Osmo Ikosen kanssa ollaan duona vedetty. Tää oli ensimmäinen kerta, kun mä pääsin vetämään tätä ihan siinä niinku live-rumpujen kanssa. Mikä on ihan sairaan siistiä. Kun pääsin katsoa ton klipin, niin silleen, jumalauta! Meni kaikki keikat käytännössä tältä vuodelta, eli kaikki duunit meni periaatteessa. Tosi ikävä kokemus. Ja se on ollut siis ihan melkoinen shokki tälle kulttuurialalle. Siis ei mikään melkoinen, vaan ihan valtava. Mä en usko, että siis suuri yleisö, että sillä on mitään tietoa edes siitä, kuinka niin kuin potkunivu siinä se on ollut ja on. Ja mä toivon, että se niin kuin suuri yleisö huomaa sen, että kuinka valtava osa, kuinka iso juttu kulttuuri, musiikki,
live-tapahtumat, taide, se, että me mennään paikan päälle kokemaan, että kuinka merkityksellistä se on meidän elämänlaadulle. Ja tää on intohimo-ammatti. Vähän, siinä on jotain semmoista samaa kuin hyppäis yksin laskuvarjohypyn tai lähtis yksin vaeltamaan jonnekin. Et sä oot täysin sen, niin kun, sun se tilanne on kokonaan sun, sä oot kokonaan itses varassa siinä.